No niin, tää on nyt sitten tämmönen meidän kerhopaikka, missä me voidaan pelata biljardia. Ja katsellaan sitten tota TVtä sitten kun on tylsää ja meillä on myös näitä harrastusmahdollisuuksia, eli me soitetaan tätä tämmöstä. Tää nyt ei ole landola, mutta eikä palalaikka, mutta joku tämmönen soiti, että sitä nyt sitten reenataan ja kahvia juodaan sitten ja sitten leikitään tämmöisillä pikkuautoilla. Kirjoja on helvetin paljon, lähinnä lakikirjaa, että tervetuloa tutustumaan, että rock and roll.